Me haetaan Veikkaukselle pelituotantoon IT-palvelupäällikköä, jonka tehtävänä on vasta 6 henkilön IT-palvelutiimin niin kuin jatkuvasta kehittämisestä. Ja tiimin vastuulla on jatkuvat palvelut, ja käytännössä siellä palveluihin kuuluu kaikki palvelut meidän perustietotekniikkapalveluista aina kuluttajien ja jälleenmyyjien IT-palveluihin saakka. Ja tähän haetaan semmoista oikeanlaista henkilöä, jolla on tietysti niin kuin tekniset vaatimukset kondiksessa, mutta ennen kaikkea se ihmisten johtamiskyky ja halu vetää tiimiä ja saada meidän ihmiset, meidän omat ihmiset ja toimittajien ihmiset toimimaan niin kuin Veikkauksen tavoitteiden mukaisesti.